Joo, sielläpä muuten on editoimassa kalavideota. Saatte jännityksellä odottaa. Mulla on itse asiassa kaksi jaksoa valmiina. Pottu pilkkii, mutta vittu, enpä kerro milloin julkaisin. Enpä kerro. Mutta sitten tuossa torstana. Itse asiassa tänne jo olisi ollut lähellä, että Aki ja se Valajärven uusi verkkokauppa. Mutta se Aki ja varmaan perjantaina. Ja eli huomenna, ehkä. Mutta heti kun se Aki on, niin ilmaiset toimituskulut on sen päivän ja muuta mukavaa. Niistä sitten enempi, kun se hetki koittaa. Tässä on muuta uusi GoPron kotelo, katsokaa. Se on metallinen. Metalli on tämä kehys ja tuossa vielä on tuommoinen systeemi. Tuohon tullut se mikki kiinni, siinä on mikille paikka valmis. Näitä koteloita IP:stä Suomi. En muista mikä vittu sen nimi oli, mutta niitä on IP:stä ja vaan jos ihmettelet, että miksi täällä on niin hiljaista, niin vaimo on käymässä kaapassa lasten kanssa, niin siksi on hiljaista. Muutenhan täällä olisi aikamoinen vilinä käynnissä ja kaikenlainen tömiinä. Mutta ei tässä mitään. Vilikillä on tänään käyty ja näin nikkästi. Tää onhan tässä nyt käyty pitkin viikkoja näin nikkästi. Kun jotkut tähän ihmettelee, tai luulee, että tai jotkut luulee vieläkin, että minä joka päivä käyn siellä urille, että minä ajan 400 kilometriä ja 400 kilometriä takaisin, että minä niin 800 kilometriä ajan työmatkoja päivässä. Voiko joku luulaa oikeasti niin? Ja minun työhän on etätyö, suurimmassa osassa etätyötä. Minä käyn piliikillä kalassa, tuotetestailua, testaan tuotteita, mitä Valajärvi myypi, blää blää blää. Nämähän on selitetty jo monen kertaan. Jotkut luulua silti, että minä käyn joka päivä siellä. Ja sitten messulla on ja kaikkea tämmöistä. Jotkut vittu luulee, että minä käyn siellä. Senkä joku voi menis luulla. Onpa punaiset silmät. Ei vittu, että minä väsyn ennen. On se kyllä niin. Kyllä kun katso, niin kyllä sitä niin kuin näkyy, että sitä mennään 3-4 tunnin yöunilla. Mutta semmoista se on, kun lapsia tulee pieniä, niin tuommoiselle ne rupeaa silmät sitten näyttämään vähän empiästi. Aika saa valvottaa. No, se kestää vaan pienen hetken. Tällä hetkellä sitten niin jynkytellään ja laitetaan uutta tiikeriä tankkiin. No ei nyt oikeesti. Eikä pelätkö. Mutta ei mulla tämä kummasempi. Vähän se kalajakso ja tiedos vaan, että on tulossa ihan urakalla, voitais näin sanoa. Että siellä on editointi. Siinä se on kuule valaaminen, kuule ihmiset. Katsokaa, mitä siellä tapahtuu. Ihan kuin joku suuosa, ihan kuin sieltä joku nousisi. Mutta emme paljasta tämän enempää. Kato, pientä jännitystä pitää olla elämässä. Pistetään se sinne kansiin jo ja odottelemaan, mutta ei tässä tämän kummosempia. Lopetellaan näihin kuvia tunnelmia ja palataan asiaan. Hei hei.